Niin, mestareitten aamupala. Vähän vettä. Noin. Sitten vähän pikakahvia, koska olen vammainen. Eikä ole normaali kahvia. Muuten yhdelläkällä vaikea ottaa tuolta. Noin. Vähän sitä väriksi antamaan. Sitten kaurajuomaa, pirkkaa tietenkin. Noin. Onko tuo sitten omarin näköinen vai jonkun? Sitten laitetaan vähän. Taas tuohon hetkeksi aika odottaa kamera. Sitten vähän negrittaa, eli negritarta. Noin. Sitten vapaalla kädellä sokeria.